Loppuilta TV2 osalta vierehtää ja legendaarisen huippujuoksijan Lasse Virenin seurassa. Näemme Seppo Luhtalan hänestä tekemän kiitellyn dokumentin Annat vain kaiken. Se seurailee Lassen arkista hikistä urakkaa hänen valmentautuessaan Moskovan olympialaisiin sekä vihdoin H-hetkeä Moskovassa. Lasse Virenin tapaamme muuten kakkosen kuviossa seuraavan kerran jo ensi sunnuntaina, jolloin hän on mukana selostamassa maastojuoksun SM-kisoja. Haluaisitko sinä voittaa olympiakisoissa 5000 tai 10000 metrin juoksun? Jos olet 15-vuotias ja sinulla on samat fyysiset ja psyykkiset edellytykset kuin tällä juoksijalla, voit toivoa voittavasi molemmatkin matkat 8 vuoden kuluttua, jos kaikki käy hyvin. Ennen olympiafinaalia sinun on kuitenkin juostava 40 000 kilometriä. Ja kun sitten seisot lähtöviivalla, kaikki kilpailijasi ovat valmistautuneet kuten sinäkin. Ja vain yksi teistä voi voittaa. Tiedät senkin, että finaalin ulkopuolelle jäi jo harjoitusvuosiesi aikana tuhansia, joilla oli sama päämäärä. Kun harjoituksesi on tuottanut tuloksia ja olet jo saavuttanut menestystä, saat avuksesi nykyaikaisen urheiluorganisaation ja sen mukana myös taloudellista tukea. Mutta silti olet yksin. Kukaan ei voi juosta puolestasi ainuttakaan metriä. Ei silloinkaan, kun sinusta tuntuu, että et jaksa enää askeltakaan. Eikä silloin, kun sinun ansiotyösi ja tulevaisuutesi vaatisivat sinulta aivan muuta kuin juoksua. Jos sitten saavutat tavoitteesi, saat nopeasti ohimenevän suuren hetkesi. Saat unohtaa epäilysi ja kokea ihailua niin monella tavalla. Pian huomaat, että menestyksesi kasvattaa harteillesi jatkuvan vaatimusten paineen. Se myös herättää ne, jotka haluavat kieltää saavutuksiltasi kaiken arvon. Kadehtijoitasi vastaan et voi puolustautua. Voit vain neuvoa heitäkin juoksemaan. Sinun on opittava, että sanat eivät ole mitään. Ainakaan et saa antautua niiden kuljetettavaksi. Olet edelleen yksin askeltesi kanssa. Sinun on pakko juosta. Ei vain siksi, että ainoastaan se tuo tuloksia. Sinun on pakko, koska olet oppinut rakastamaan juoksua. Lasse Virén voitti vuosien 1972 ja 76 olympiakisoissa sekä 5000 että 10000 metrin juoksut. Münchenissä hän oli suurelle maailmalle yllätys. Vuonna 1976 Montrealissa vain harvat uskoivat hänen mahdollisuuksiinsa, ja hänen saavutuksensa näyttivät selvästi ylittävän kansainvälisen hyväksymisrajan. Lasse Virén on saavuttanut tavoitteensa ensisijaisesti siksi, että ne on koko ajan pidetty puhtaina mielessä. Ennätysten ja toisarvoisten voittojen tavoittelu suljettiin pois alun perin, koska niiden hinta todennäköisesti nousisi liian korkeaksi. Lasse Virénin uran kulku Münchenistä Montrealiin oli asiantuntijoiden mielestä täynnä arvoituksia ilman suuria voittoja ja ennätyksiä. Näihin arvoituksiin oli vastattu jo vuosia ennen niiden esittämistä. Vuosi 1976 toi mukanaan vielä yhden arvoituksen. Joulukuussa suomalaiset urheilutoimittajat odotetusti valitsivat Virénin vuoden 1976 parhaaksi urheilijaksi. Odottamatonta oli, että hän nouti palkintonsa jalka tukevasti kipsattuna. Vasen nilkka oli leikattu. Lasse Virén oli loukannut nilkkansa mieliharrastuksessaan hirvijahdissa Myrskylän maisemissa. Tuosta metsästysretkestä saivat alkunsa pitkäaikaiset, osin arvoituksellisetkin jalkavaivat,
jotka estivät täysipainoisen harjoittelun, ja myöhemmin vuoden 1978 syksyllä osallistumisen yleisurheilun EM-kisoihin Tšekkoslovakiassa Prahassa. Vuosi 1978 oli Lasse Virenin vaikein vuosi. Lasse Viren valmentautuu kolmansiin olympiakisoihinsa valtavan kokemuksen turvin. Menestykset ovat antaneet varmuuden ja valmennuksen vaatimukset ja vaiheet ovat selvillä. Kaikki tämä jatkuu perusteiltaan samanlaisena. Elämäntilanne on kuitenkin kokonaan toinen. Nyt valmennuksesta saa osansa myös perhe. Lasse ja Päivi Viren vihittiin kesällä 1976 vain vähän ennen Montrealin kisoja. Ja seuraavan kesän alussa perheeseen syntyi poika, Tuomas Artturi Viren. Huippu-urheilun voimakkaimpia houkuttimia ovat sen tarjoamat mahdollisuudet matkailuun, maailmankuvan laajentamiseen. Kun urheilija sitten huipulla ollessaan perustaa perheen, asia kääntyykin nurinpäin. Kylmän ja liukkaan talven pakottamat harjoitusmatkat kaukaiseen kesään kiristävät tilanteen koko perheessä sietämättömiin mittoihin. Kun eräs suomalainen poliisi 1970-luvulla valmentautui olympiakisoihin, hän otti sitä varten vuosittain usean kuukauden virkavapauden ilman palkkaa. Mielettömältä tuntuu, että kallista aikaa mittaavat palkintokaapissa vierekkäin 15 rannekelloa. Kuitenkin erillään olo on pahinta. Tuhansien kilometrien etäisyys viikkojen ja kuukausien ajan tuntuu askeleissa. Puhelimessa poikasi pystyi vain ikävänsä hillittömään itkuun. Sitä et tiedä, että itku jatkui vielä kauan puhelun päätyttyä. Olet taas niin toivottoman yksin. Kotiharjoittelu on toista. Perhe on paljon yhdessä. Tuomas varttuu nopeasti ja hän kyllä tietää, että asioista on paras puhua isän kanssa. Sitä hän ei vielä tiedä, mitä isä on ehtinyt tehdä jo ennen hänen syntymäänsä. Lapsi vaistoaa paljon. Lukuisten vieraitten ilmeinen ihailu isää kohtaan sopii hyvin hänen arvomaailmaansa. Onhan isä ilman muuta paras. Mutta aivan liian usein hän on poissa. Lasse Viren haluaa pysyä alkuperäisessä ympäristössään. Se on ehdottomasti hänen tärkeimpiä voimanlähteitään. Vaikka monet tuttavuussuhteet ovat pakostakin jääneet vähemmälle, täällä ja vain täällä häneen suhtaudutaan luonnollisesti. Täällä hän voi olla oma itsensä. Koko pitäjä on jakanut voitot hänen kanssaan. Kukittanut Münchenin päivinä hänen vanhempansa ja Montrealin kesänä äidin, kun isää ei enää ollut. Juonut litroittain kahvia, liputtanut ja ottanut hänet juhlallisesti vastaan takaisin kotiin. Sen jälkeen pitkän aikaa hän pääsi hullunmyllystä irti vain omiensa parissa. Jos kulkee hänen mukanaan, huomaa varmasti, kuinka aidosti hän nauttii omasta ympäristöstään ja omiensa seurasta. Kahvihetken rupattelu niistä näistä saattaa ottaa miehen niin, ettei aikaa, tuota vihollista, enää olekaan. Samalla unohtuu aivan kokonaan se toinen maailma, tiukkaava, armoton, vaativa. Vuosi 1979.
Sen aikana rakennetaan pohja olympiavuoden rasituksille. Viimeiset 2,5 tehoista vuotta pakottavat vauhdinottoon odotettua alempaa. Huhtikuun 22. päivänä Lammin kirkonkylä Hämeessä. Lasse Viren valmistautuu noin 13 kilometrin pituiseen maantiejuoksuosuuteensa Palmaviestissä. Myrskylän myrskyllä ei ole mahdollisuuksia kärkitiloille. Silti juoksu on Virenille tärkeä. Valmistautuminen juoksuun on poikkeuksellista. Rintaan kiinnitetään elektrodijohdot. Radiolähettimeen kytkettyinä ne ilmoittavat juoksun aikana tiedot sydämen toiminnasta mukana seuraavan tutkimusauton laitteisiin. Tämän lääketieteelliseen seurantaan kuuluvan osatutkimuksen tarkoituksena on selvittää erityisesti juuri päättyneen Bogotan raskaan kevythappiharjoituksen tuloksia. Kilpailutilanne on tällaiseen testiin paljon harjoitusta parempi, koska käytännössä siinä päästään varmemmin vaadittuun rasitukseen. Suomen yleisurheilu antaa ensimmäiset merkit tulevasta kesästä jo varhain keväällä, kun luonto on vasta vapautumassa kylmästä katteestaan. Lämpö ei vielä riitä ratajuoksuihin, sen paremmin juoksijoille kuin yleisöllekään. Usein keväiset koitokset tapahtuvatkin viiltävässä viimassa ja joskus jopa sakeassa lumipyryssä. Viikkoa myöhemmin juostaan Helsingissä perinteistä rikas Kaivopuiston maraton. Lasse Viren on voittanut juoksun vuosina 71 ja 76. Tänään Nuha pakotti hänet jäämään katsomoa. Virenillä on aivan erityinen syy suhtautua vakavasti tähän tilanteeseen, koska hänen poskiontelonsa tulehtuvat helposti. Montrealin kisojen alla hän joutui alistumaan useaan poskiontelon punkteeraukseen. Tämä voimia verottava hoito on ainoa mahdollisuus silloin, kun rankka harjoitus ei siedä lääkkeitä. Tosi kesä alkaa nyt Myyrmäen uuden kentän vihkiäiskilpailuilla 10. kesäkuuta. Alkaa taas suomalaisen urheiluväen arvailun ja ennusmerkkien toivon, uskon ja epäilysten aika. Puhutaan välivuosista ja harjoituskilpailuista. Kaikki eivät hyväksy Virenin puolinaisilta näyttäviä suorituksia. Kysytään vakavasti, eikö urheilijalla ole velvollisuuksia yleisöä kohtaan. Vaaditaan ennätyksiä ja kovien kilpailujen karusellia. Jos urheilija sitten epäonnistuu suuressa tehtävässään, on syy useimmiten juuri tuossa oravan pyörässä. Sen tietävät kaikki. Tietysti myös ja parhaiten urheilijat. Me tiedämme, että urheilu tarvitsee huippuja. Vain ne vetävät mukaan uudet suuret massat. Kuka olisi laskenut kaikki nuoret, keski-ikäiset ja vanhat, Väätäiset, Virenit, Vasalat ja Vainiot, jotka 70-luvulla ovat lasketelleet teillä ja tartanilla, poluilla ja pururadoilla. Joka kesä järjestetään kautta Suomen suuremmoisia nuorten kilpailuja. Käykää kerran. Ja kun ihastutte, muistakaa, että innostuksen antoivat suuret urheilusaavutukset, menneet ja tulevat. Vain yksi asia antaa aihetta epäilyksiin. Miksi niin usein, niin pian, tarpeeton totisuus alkaa ahdistaa? Antakaa ajan näyttää, voitot voivat odottaa. Rakentakoot nuoret itseään rauhassa. 12-vuotias yleisurheilija ei tarvitse Suomen mestaruuksia. Pitkien valmennusjaksojen aikana Lasse Viren ottaa harjoitusrauhan itsestään selvänä oikeutenaan. Sitä eivät voi rikkoa julkisuus, eivätkä innokkaat ihailijat. Ja suuri yleisö hyväksyy jo kilpailunkin osana harjoitusta. Se tietää, ettei suurvoittoja oteta ohimennen. Huippu-urheilun kehitys on entisestään korostanut olympiakisojen ja niiden voittajien arvostusta. Lasse Viren on olympia-aatteen lapsi. Olympiadin loppupuolella jännitys valtaa Viren väen. Se ryhtyy seuraamaan merkkejä. Tulokset eivät paljon lupaa. Siksi seurataan ensin puristuksen paranemista. Sitten
Vähitellen hän alkaa pysyä mukana ja alkaa loppurutistuksen odotus. Vuonna 1979 se nähtiin ensimmäisen kerran elokuussa Helsingin olympiastadionilla Kalevan kisoissa. Syksyllä Brysselissä 10 000 metriä lähes salaa ajassa 28.04. Paremmin kuin vastaavana aikana ennen Müncheniä tai Montrealia. Varmuus on tullut jäädäkseen ja syksyn lehdet näyttävät sen värin. Myöhäissyksy on juoksuaatteen julistusta. Juoksukansa kokoontuu kuninkaineen katselmuksiinsa kautta maailman. Perinteinen Lassen hölkkä kotona Myrskylässä kerää joka vuosi yhä enemmän osanottajia. Kiinnostus kasvaa kaukaisissakin maissa, ja kuudennessa hölkässä on osanottajia eri sarjoissa yhteensä 1481 juoksijaa. Lasse Virén ottaa jo kolmannen voittonsa. On helppo havaita, että kilpailusta huolimatta itse tapahtuma ja lukuisat ystävät ovat kaikkein tärkeimmät. Uusi harjoituskausi alkaa lokakuussa. Nyt se pitää päättää. Mitä Moskovassa? Kolmas tupla kiehtoo, samoin maraton. Mutta maratonia voi juosta 5 ja 10 tonnin harjoituksellakin. Tiedät hyvin, että joka vuosi saat kaivaa viimeiset vaihteet yhä syvemmältä. Oletko varma, että niitä löytyy enää ollenkaan? Et. Mutta tiedät varmasti, miten niitä haetaan. Kovemmin kuin koskaan ennen. Joko päätit? Jo. Se on maraton ja 10. Entinen harjoitus uudelleen painotettuna. Mieli hyvää. Tiedät kaiken. Saat juosta. Sitähän sinä haluat. Edessäsi on taas tien alku, kirkkaana, kauniina. Se kutsuu. Metsä on Lasse Virénille voimanlähde. Lenkillä se antaa suojan tuivertavalta talvituulelta ja ottaa kesällä vilpoiseen varjoonsa. Kun aurinko ja puut latovat tielle seepran selän, saa liike uutta ulottuvuutta ja liikut laaserin lailla. Metsän kutsu on syksyllä uusi. Hirvijahdissa unohdat hetkeksi kaiken muun. On vain ystävien seura ja yksinäisen jännitys. Lähes jokaisen ajon jälkeen kokoonnutaan rituaalinomaisesti nuotiolle. Mikään ei ole, ja silti kaikki on tärkeätä. Joulukuu on juoksua kaikki. Uskomattoman voimakas halu harjoitukseen hälvensi viimeisetkin epäilyt. Nyt voi jo myöntää senkin, että kipinä tuntui kadonneen ja hellittäminen houkutteli. Joulua odotit ristiriitaisin tuntein, koska tiesit sen katkeavan kesken. Nyt kun tiedät olevasi peruuttamattomasti mukana, olet taas jotenkin ulkona kaikesta. Osa sinusta on perheenkin parissa yksin. Kuitenkin tuntuu kumman hyvältä tämä ja tieto tulevista toisenlaisista jouluista. Tapaninpäivän iltana et ole enää täällä. Et oikeastaan missään. Kaikki on jo poissa. Ja kuljet kuin unessa. Ajatukset takertavat, epämukavuutta, ikävää. Yhtäkkiä huomaat, että sanat jäivätkin ajatuksiksi ja olet jo matkalla kauas. Vuoden 1972 Münchenin mainio resepti uudistettiin terästettynä vuoden 1976 Montrealiin. Nyt se on uusittu taas vuodelle 1980 ja siinä määrätään. Moskovan kuumeeseen ja liukastelun lopettamiseksi juoksua Brasiliassa 6 viikkoa kolmasti päivässä. Tuttu on lääkemääräys Benedo, Sao Paulo, Puerto Rico. 6 viikkoa on etukäteen ajatellen pitkä aika. Joskus on pakko ihmetellä ajan olemusta.
Miksi se täällä kaukana perhettä ajatellen kuluu niin hitaasti ja Moskovaa ajatellen niin ihmeen nopeasti? Aika on kuitenkin ystävä aina silloin, kun kaikki sujuu hyvin. Sitä kaveria ei nyt päästetä karkuun. Helmikuun alussa Puerto Ricossa katselet Jifterin kantapäitä, ja täällähän se toki sopii. Aika on kuitenkin paljon parempi kuin 4 vuotta sitten, ja lupaa hyvää. Olympiakevät on jo aloittanut taistelunsa talven valtaa vastaan. Valo lisääntyy päivittäin. Niin. Luonnossa. Muuten kaikki näyttää niin synkältä. Voisitko vaikuttaa jotenkin kieltäytymällä kilparadalla tapaamasta ystäviäsi kaikkialta maailmasta? Muista täkisti senkin, ettei urheilijan sovi osallistua politiikkaan. Niin on sanottu. Nyt saavat monet osallistua politiikkaan siten, että he eivät saa osallistua olympiakisoihin. Omalta osaltasi suunnitelmat eivät muutu. Vielä kerran kaikki on pelissä. Ja se tarkoittaa kaikkea. Itseäsi kokonaan. Aamuja, päiviä, iltoja, öitäkin. Perhe ja ystävät ajan kanssa taas ensimmäisinä etulinjassa. Mitä teet nyt? Keräät voimia, että jaksat kerätä enemmän voimia. Että pystyt yleensä käymään läpi kaiken sen, mikä sinulle on määrätty. Että jaksat sen kaiken. Mutta sittenkin, tätä ponnistamista ei voita mikään. Kotiharjoittelun etuihin kuuluu tuttu, taitava hieroja, mies, joka hiipii mieleen usein harjoitusmatkoilla. Oikea hieronta kiihdyttää verenkiertoa ja solujen aineenvaihduntaa ja nopeuttaa näin kuona-aineiden poistumista lihaksistosta. Hieronta laukaisee harjoituksen kovettaman lihasjännityksen ja ehkäisee rasitusvammojen syntymistä. Elmer Ukkola on tutkailut ja pehmittänyt ystävänsä lihaksia jo 13 vuotta. 5 kertaa hän on puolisen tuntia ennen olympiafinaalin alkua kevyesti hivellyt verryttelyn tuoman viimeisen vähäisen väsymyksen pois ja taikonut tilalle herkän hyvän olon tunteen. Täälläkin taas aika saa hetkeksi pysähtyä odottamaan sinua. Jo joulukuun alussa Lasse Viren on jättänyt poliisin työt ja siirtynyt Suomen Yhdyspankkiin. Päällimmäisenä on Suomen yleisurheilun parhaaksi projektin päällikkyys. Lasse Viren on nyt omalla paikallaan nuorten yleisurheilun parissa. Samalla sopii yrittää pankkiväkeä kartuttamaan kuntoansa. Ilta-aurinko 24.3. työmatkalla Mikkelissä muistuttaa. Aamulla tapaamme lentoasemalla. Olet aloittamassa todennäköisesti viimeistä pitkää harjoitusmatkaasi. Kotona poikasi on kovassa kuumeessa. Niin pahalta tuntuu pakkaaminen taas. Maaliskuun 29. New Yorkin Central Park. Lasse Viren voittaa 10 kilometrin puistojuoksun uudella ennätysajalla. Mukana ovat useimmat Yhdysvaltain huippujuoksijat. Täysharjoittelukaan ei voi täyttää aikaa kokonaan. Vain 3 harjoituksen päivä silloin tällöin on lähes pelkkää juoksua. Muina päivinä jää aamu- ja iltalenkin väliin paljon aikaa. Silloin tarvitaan ohjelmaa. Joutenolo tappaa helposti oikeat ajatukset. Mutta ystävät auttavat. Niitähän on täälläkin ja supi suomalaisia. Kodit avoinna vanhalle tutulle. Totta kai on hyvä olla kuin kotonaan. Saunat ja yhteiset iltahetket, vähemmän outo ruoka, viikonloppuretket ja asiantunteva opastus on aivan muuta kuin yksinäisellä oudoissa oloissa. Harjoitukseen kuuluvat myös kilpailut, koska ne auttavat ottamaan irti enemmän. Vajaat 2 viikkoa New Yorkin jälkeen Lasse Viren voittaa San Andresissa
14,5 kilometrin katujuoksussa ylivoimaisesti Kolumbian ja Väli-Amerikan parhaat juoksijat. Lasse Virenin tavallinen harjoituskorkeus Bogotassa on 2600 metriä merenpinnasta. Nyt juokset 3000 metrissä. Alussa tuntui rinnassa pistävää kipua, mutta hien tultua juoksu sujuu yllättävän helposti. Olet tottunut harjoitukseen, koska se on niin kauan ollut olennainen osa elämääsi. Olet sen hyväksynyt, etkä halua siitä paljon puhua. Piinaavat jaksot teet niin kuin muutkin harjoitukset, ja sitten sopii taas uusien tulla. Kuin kissapeto, jäntevällä otteella se mikä on tehtävä, ja sitten taas valmiina venyttelyyn, leikkiin, ja niin kumman huolettomaan kulkuun. Kotimatkalla Lasse Virén kohtaa tukun huippujuoksijoita New Jerseyssä Yhdysvalloissa ja sijoittuu toiseksi. Suihkuun Lasse Virén pääsee vasta Suomessa, Myrskylässä. Sitä ennen hän ajaa lentoasemalta suoraan Meilahden keskussairaalaan. Lääketieteelliset testit jatkuvat. Tulokset ovat tärkeitä valmennuksessa, nyt Lasse Virénille ja myöhemmin monelle muulle. Vain 5 päivää kotiin tulon jälkeen, kun Bogotan yö tahtoo vielä tulla keskelle keväistä kotimaan päivää, Lasse Virén valmistautuu Parolassa maastojuoksun Suomen mestaruuskilpailujen 15 kilometrin juoksuun. Ilma tuntuu turhan viileältä. Kesästä tullut ei usko kuitenkaan kaikkia ennen kuin vasta juoksun aikana. Oikeassa oli päivi, kun tyrkytti trikoita. Täällähän satelee välillä lunta. Kova kolmikko ottaa oman vauhtinsa alusta lähtien. Pehmeä rata ja kylmä tuuli vievät veronsa. Carlo Maaninka tuntuu kulkevan kohti elämänsä juoksukesää. Hän ottaa jo kolmannen kerran ja helposti omansa. Lasse Virénin täysvauhtinen harjoituslenkki tuo kolmannen sijaan, ja kylmyys pakottaa hänet kuumaan suihkuun niin nopeasti, että palkintojen jakokin jää. Et voi riskeerata. Toukokuun 16. Juokset kotona. Keväthappi kiertää suonissasi. Näin on hyvä. Pitkään silmäsi hyväilevät näkemäänsä. Nyt olet jo näin pitkällä, ja pian. Pitkäaikaisen harjoituksen tärkeänä perustana on joka hetkinen tietoisuus sen tuloksista. Testit antavat luotettavaa tietoa, jota sitten verrataan aikaisempien vuosien tuloksiin. Kävyt lakaistaan polulta. Saat tehtävän. Juokset 250 metrin täysivauhtisia vetoja. Yhtä pitkällä hitaalla palautusjuoksulla. Juokset sen 10 kertaa, eli kaikkiaan 5000 metriä. Harjoituksen lopussa sydämesi on määrä kertoa, missä olet menossa. Juoksu vaatii runsaasti happea. Happi kulkee veren punasolujen mukana. Veri on saatava kiertämään. Sydämen on siis pumpattava. 190 minuuttisykkeellä sen läpi kulkee 4 suurta sangollista verta. Nyt syke nousee vain 172. Raskaan harjoituksen jäykistämä lihaksisto ei yksinkertaisesti pysty rasittamaan sydäntä tarpeeksi. Ette puhu paljon. Tiedät muutenkin, mitä on tulossa. Kestävyysjuoksijalta vaaditaan tietysti nimenomaan kestävyyttä, mutta hän tarvitsee myös herkästi syttyvää nopeutta. Näistä vaatimuksista syntyy ristiriita ja sovittelun pakko. Sinun on opetettava lihaksesi toimimaan tarvittaessa 2 eri tavalla. Ensiksi kuljettamaan sinut tasaisen kovalla vauhdilla taivaanrannan taa ja takaisin. Nyt lihas polttaa sille tarjotun runsaan hengityshapen avulla omaa energiavarastoaan niin, ettei lihaksistoon kerännyt liiaksi haittaavia palamisjätteitä. Harjoituksella pyritään nostamaan tämän energiaa säästävän aerobisen juoksun vauhti mahdollisimman kovaksi. Kun vauhti edelleen kasvaa,
ei lihaksisto saa siihen tarvitsemaansa energian lisäystä enää samalla tavalla. Lihaksen on pakko toimia nyt lisäksi toisin, uudella tuhlailevalla tavalla. Palaminen kiihtyy tuntuvasti, samoin lihasten supistumisnopeus. Sen seurauksena lihakseen syntyy enemmän palamisjätteitä, muun muassa maitohappoa. Tämä vaikeuttaa sitten lihassolujen toimintaa. Tässä niin sanotussa anaerobisessa juoksussa ei hengityshappi enää yksin riitä. Lihaksen on otettava käyttöhappea tavallaan omista varastoistaan. Kun tuhlattu energia loppuu ja lihassolut on kyllästetty palamisjätteillä, on oikean juoksemisen loppu käsillä. Liian aikaisin aloitettu tuhlaileva kiri myös päättyy liian aikaisin. Nopeus hankitaan juoksemalla nopeasti yhä uudelleen ja uudelleen. Kirit seuraavat toistaan näissä vetoharjoituksissa ja lihakset oppivat tehtävänsä. Samalla ne oppivat sietämään enemmän ja enemmän maitohappoa. Vähitellen elimistö herkistyy rajuihin ponnistuksiin. Pystyt tarpeen tullen nopeasti nostamaan rytmin ylikierroksille ja pitämään sen läkähtymättä riittävän kauan. Itse sinun on tiedettävä, mihin asti se riittää. Tämä on sitä harjoitusta, jota yleisökin pääsee osittain seuraamaan kevät-kesäkilpailuissa, silloin kun juoksijat kilpailevat alipitkillä matkoilla. Yksinäisissä harjoituksissa huippu-urheilijankin ponnistuksia rajoittaa elimistön haluttomuus ylivoimaiselta tuntuviin rasituksiin. Kentällä yleisön edessä juoksija yrittää pysyä muiden mukana ja pakottaa itsensä siihen, mihin ei metsässä pysty, pinnistämään sittenkin, kun ei enää jaksa. Kun seuraatte juoksukilpailun rajua lopputaistelua, muistakaa, että kaikki he kuljettavat mukanaan kipua, kaiken täyttävää tuskaa, kysymyksiä ja sumuista tietoisuutta, josta osa taistelee koko suoritusta vastaan. Vain tieto siitä, että kohta kaikki on ohi, antaa viimeisen voiman. Olympiakesän ensimmäinen ratajuoksu, 3000 metriä stadionilla, on toiveittesi mukainen, parempi kuin koskaan ennen tähän aikaan. Jäykkyyttä on, mutta se saadaan pois. Karjaan 1500 metrin aikana saat seuralaisen, joka on oleva läsnä jokaisessa katsomossasi olympiakisoihin asti. Suurkisojen pakkojuoksussa Tampereella. Samoin Kannuksessa. Ja Myyrmäessä se seuraa juoksujasi tuhansin silmäparein. Toivottaa sinut tervetulleeksi, kannustaa ja innostuu. Kunnes sitten muutamassa hetkessä kaikki on ohi. Yleisön äänetkään eivät pysty peittämään sen pettymyksen syvää hiljaisuutta. Pian juoksusi jälkeen se poistuu epävarmana. Tämä seuralaisesi on toivo uusista olympiavoitoista. Sen uusin oras nostaa jo säälimättömyyden tähkää, jossa epäonnistumisen jyvää ei sallita. Kesäkuun 11. päivänä harjoitus ja testi stadionilla. Hyvä tuulesi kestää oikean reiden kiristävän tunteenkin.
Valmentaja venyttää ja taivuttaa, mutta sinne se jää odottamaan. Isku tulee jo seuraavana iltana Vammalassa, 1500 metrin juoksussa. Jääpussi on seuranasi kotimatkalla. Kaikki on toisin, eikä kukaan osaa varmasti sanoa miten. Valmentaja laskee jo harjoitustaukoa heinäkuulle saakka. Itse et paljon sano. Tapoihisi ei kuulu kertoa tulevaisuuden tapahtumista. Miten voisit ne tietää? Et myöskään hyväksy sitä, että kaikki voisi olla mennyttä. Kaikki selviää oikeaan aikaan. Niin uskot. Kokemuksesta tiedät, mitä nyt on odotettavissa. Siksi siirryt perheesi kanssa saunarakennukseen, kun talon puolella on niin kuuma. Yllätyt, kun utelias puhelin ei soi lainkaan. Niin, tai ainakaan se ei kuulu kesäasuntoosi. Näin on hyvä. Kokoat nopeasti entisen varmuutesi, jonka rinnalla sait huomata ensi hetken tuomaa ärtymystä. Ainahan voi onkia naapurin kissalle kalaa. 10 vuoteen ensimmäinen juhannus kotona. Ystäviä. Vain 2 päivää kokonaan ilman juoksua, mutta monta päivää vajaalla teholla. Maanantai-aamuna meilahti. Rentoa ja rauhallista silti. Lihaskramppi se lopulta oli ja jonkinlainen revähdys. Eman kädet sen paransivat. Testi pallokentällä. Rituaalitkin ovat nyt tärkeitä. Siis aidan yli. Siitä on ennenkin seurannut suuria. 5000 metriä nurmikolla. 50-100 metriä täysillä, sama laskettelua ja taas täysillä. On kysymys siitä, kuinka kestät vauhtia. Poistuessanne kiipeää aidalle itse tyytyväisyys. Plussapuolelle merkitään myös julkisuuden hiljentyminen. Kalevan kisat Lappeenrannassa. Se on siellä taas. Tyytymätön hiljaisuus, kun irvistät kolmanneksi. Itse et enempää odottanutkaan tällä radalla. Valmentaja on kauan tiennyt erään asian. Juoksun herkkyys oli Bogotan kovan harjoituksen seurauksena odotettua syvemmällä, ja harjoituskatko tapahtui mahdollisimman huonoon aikaan. Sinut on nyt valittu olympiaedustajaksi. Suuri yleisö toivoo taas, ja niin moni uskoo sinuun. Mutta ilmassa on muutakin, paljon. Vanha. Ei näyttöjä. Sinuun ei voi luottaa. Palkintomatkalle. Jäisit kotiin. Selittelijä. Pilaat joukkueen. Onko kaikkensa yrittävän urheilijan pakko aina voittaa, jos hän on suomalainen? Itse olet hyvää tuulta, varmuutta ja rauhallisuutta. Mitä tämä oikein on? Onko tuo mies seonnut?
kesän tulokset ja ulkoinen olemuksesi eivät tunnu sopivan yhteen. Joskus oikealla hetkellä voi kysyä ja kuulla kaiken kyllä tulevan hiljakseen. Kaiken. Eikä hermostuminen auta. Siksi et hermostu. Viiden juoksun viikko päättyy Kouvolassa. Mikään ei näytä muuttuneen. Huomaako kukaan, millä rasituksella tähän on tultu? Valmentajasi sen tietää. Kilpailujen jälkeen olette olleet jo 3 päivää Vierumäellä vaativissa harjoituksissa, ja nyt on määrä ottaa loputkin irti. Viikon ajan hän piiskaa sinua eteenpäin. Karannutta aikaa tavoitetaan kaikin voimin. Tätä ette ole koskaan ennen tehneet. Viimeiset aidat sinun ja Moskovan välissä. Siis yli. Testin tulokset jäävät osittain epäselviksi. Pulssin lasku menee sekaisin, eikä sitä voi uusia. Lopputulos on sama kuin ennen Montrealia. Toisella pitkällä sivulla olivat vastassasi voimakkaat tuulenpuuskat. Myötätuulta ei silti ollut missään. Lasse Virenin juoksijan taival on ollut häikäisevä. Mitään tavanomaista siltä on turha hakea. Moskovan olympiakisojen piti kruunata hänen uransa. Voidaan perustellusti väittää, että hän pääsi hyvin lähelle tavoitettaan. 4 vuodessa aika lopulta karkasi häneltä 3 viikoksi kesäisen Suomen yöttömään yöhön. 10 000 metrin loppukilpailussa tämä nähtiin. Lopputuloksena oli 5. sija. Ja mitä tapahtui?
Vasta Moskova osoitti Lasse Virenin todellisen suuruuden juoksijana. Se osoitti hänen suvereenin taktikointinsa matkalla. Se osoitti hänen suuruutensa tappion hetkellä. Mutta ennen kaikkea se osoitti, että nytkin olisi menestyksen tuojana ollut viisaasti suunniteltu, määrätietoinen ja hellittämätön työ ja ehdoton rakkaus juoksuun. Mitään salaisuuksia ei sinulla koskaan ollut. Vain sinä itse, valmentajasi ja juoksu. Salaisuuksia tarvitsivat ja tarjosivat vain ne, jotka eivät halunneet tunnustaa oikeaa Lasse Vireniä. Miksi he tulivat tänne? Sitä ei milloinkaan mainita virallisissa tulosluetteloissa, ja vain harvoin se häivähtää urheilun selostuksissa. Niissä kerrotaan kovista kamppailuista ja suurista voittajista. Jokainen voitto tuottaa kuitenkin monta tappiota, ja voittajan korviin kantautuu katkeriakin sanoja. Niitä on helppo ymmärtää. Ystävyys heidät tänne toi. Kilpakumppanien ystävyys. Heidän kanssaan koet kaiken uudestaan, kun hetki koittaa. Ja silloin te olette kaikki vain voittajia. Olette voittaneet toistenne ystävyyden. Se kultaa kaiken. Jo kauan sinulta oli kysytty, koska kaikki päättyy. Nyt sen tiedät. Ei koskaan.